nimi on Erika Harjukoski ja olen musiikkiopiston laulun opettaja. Tässä Sarmanon laulussa puhuttiin tiestä, joka ei vie mihinkään. Onko sinulla unelma laulamisesta? Unelma, joka ei ole vienyt mihinkään. Haluatko löytää oman äänesi? Haluatko kehittää äänenkäyttöäsi? Olet aivan oikeassa paikassa. Nyt on mahtava tilaisuus toteuttaa tämä unelma ja hakea laulun opintoihin. Klassinen laulu vai rytmimusiikki tai ehkä molemmat yhtä aikaa? Sinä päätät. Mietit ehkä, onko ikäsi sopiva. Mulla on hyviä uutisia. Meillä ei ole ikärajoja. Eli voit mainiosti ilmoittautua laulun opintoihin. Nähdään syksyllä.